Noniin. Näetkö mitään? Näen. Mihin me nyt ollaan menossa? Me ollaan menossa aika pitkältikin 15 kilometriä tuohon suuntaan. Eteenpäin. Yllättävää, että auto menee eteenpäin. Johonkin. Toivottavasti hyviin kinkereihin tehtiin tästä Facebook-eventtikin. Ei ole ihan varmoja mihin päästään ja miten mä, etenkään siitä, että miten me päästään pois. Ja päästäänkö edes mihinkään? Niin. Olin. Olin, joo. Joo, eiköhän me tänään oli tarkoitus mennä tosiaan jonnekin backpackers jopa juhliin ja ainakin taivaalla on ollut helvetinmoinen hieno valoshow, että hyvä kinkeri tuossa. Toivottavasti alkaa kosteita paikkoja tulemaan ja saadaan hyvä meininki päälle. Meillä on ainakin hyvä meininki, go meininki, let's go meininki aina tähän. Ja me ollaan tässä kahdestaan taksissa ja meillä ei mitään hajumia, että tää taksi just kiinni. Mutta pimeässähän on kaikkein parhaita, kun kokeillaan meidän taksiharrastusta. Joo. Näin on. Tää on meidän lempiharrastus. Jep. Joo, tää on ehkä meidän viimeinen viesti koskaan. Kiitos. Jep. Ja kuitti. Kuitti.